niistä Lissun poissaoloista. Sillä on suhde. Ja sen takia se on lintsannut töistä. Mä löysin kans yhden kiinnostavan tyypin. No, mutta toi olisi hyvä. Tosi hyvä, koska Vilma on niin vaalea. Näistä tulee hyvä pari. Poika Parkka, sä et taida itsekään tietää, minkälaisen pahantekijän palveluksessa sä oikein olet. Lue lehdestä, niin opit. Mutta kun siitä on tulossa juttua paikallislehteen, niin ja noi lapsityövoima, niin se ei ole mikään kevyt syytös. Sä itse törmäsit mua. Mitä sä mua syyttelet? Ei, nyt riittää, okei? Haluat tapella vai? Unohda se, mitä mä sanoin. Tai siis tekstasin. Mä en halua mitään säälipisteitä. Eiku oikeesti. Mä en halua, että sussa sattuu. Missä sä olit eilen? Mun kalenterissa luki, että sä tuut täällä. No en ollut nyt. Mä olin tuolla pääkoululla. Kuulitko, mitä tapahtui? Asko ilmoitti, että se ei anna loppumerkintää kurssista niille oppilaille, jotka on mukana tässä Karri ja mun jutussa. Missä Karri ja sun jutussa? No, siis se Askon kevätnäytös, niin sehän on oikeasti ihan vitsi. Mä lisäilin tuohon vähän noita kuvia, että se konkretisoi tuota lapsityöntekijän todellisuutta. Erittäin hyvä. Joo, mutta pakkoa mun on mainita, että ei noin suoraan liity Hansson Mining Companyin, mutta... Joo, rivien välistä ei ole vaikea lukea. Joo. Ja mä tutkin asiaa lisää. Eihän noi ole sen parempi kaivosyhtiö kuin yksikään muukaan. Että... Kyllä susta hyvä toimittaja tulee. Oletteko te nähneet? Mitä? Paikallisuutiset. Ei. Juha Holma todistelee sillä, että miksi Virtauksen pitäisi satsata kaivosteollisuuteen. Mitä? Siinä niin. On selvää, että jokainen kansainvälinen suuryhtiö joutuu aika ajoin tarkistamaan alihankkijoidensa toimintakulttuuria. Myös Hansson Mining Companyn eräässä kaivoshankkeessa Kaukoidässä havaittiin muutama vuosi sitten valitettavia epäkohtia, mutta niihin tartuttiin välittömästi. Nykyisin meillä on tiukka laadunvalvonta, jolla pyritään varmistamaan eettinen kaivostoiminta niin työntekijöitä kuin ympäristöäkin kohtaan. Entä sitten uraanikaivoksen mahdolliset ympäristövaikutukset tällä Virtauksessa? Monet kansalaiset ovat huolissaan esimerkiksi uimavesien tulevaisuudesta. Huoli on ymmärrettävä, mutta turha. Hansson Mining Company tiedostaa myös ympäristövastuunsa. Hän on kuin pahimmasta painajaisesta. Virtaukselle koitumaan muita välittömiä seurauksia kuin uusia työpaikkoja. Ja kenelläkään ei varmaan ole mitään niitä vastaan. Ja, taisi lähteä meidän jutulta pohja. Mistä hemmetistä tommonen eettisyyssertifikaatti tohon ilmaantuu? Ja kaikki sen tarinan henkilöt, ne vaan ruikuttaa omaa kurjuuttaan. Miten kukaan voi kuvitellakaan, että tommonen nyt enää nykypäivänä puree tommonen ryysrantameininki ja sitä tanhusta puhumatta. Kuka ehdotti kerjäläisoppia? Joo, mutta en mä tarkoittanut tämmöstä. Eihän me voida vaatia, että meidän oppilaat treenais 2 juttua yhtä aikaa. Se on ihan liikaa eikä sovi meidän kurssikehykseen. Jos nyt lopetat vaan sen Askon puskafarssin nyt. Come on, tää on taidelukio. Meidän pitäisi olla musiikillisesti ja tanssillisesti vähän korkeammalla tasolla. Mä tiedän, että sä oot mun kanssa samaa mieltä. Miksi sä voi vaan myöntää? Koska mä en voi kävellä Askon yli tässä. Se on se kurssi. Mutta kun sä et ole edes nähnyt meidän flashmobbia. Enkä tuu näin ollen kuule näkemäänkään, koska minä haluan nyt, että te Karrin kanssa autatte Askoa ja teette yhdessä jotain hyvää. Mun täytyy nyt. No niin, sun nykyään aina on. Eikö sun pitäisi lähteä jo kouluun? Joo, kohta. Mä nyt haluan vaan varmistaa, että sulla on kaikki hyvin. Kiitti. On muu. Ei, haluatko vaikka tehdä sun läppärin? Voit katsoa jotain elokuvaa tai jotain. Voisin mä ton itekin tosta saanut. Mut kun ei sun tarvii, kun mä oon nyt täällä. Mä en nyt oikein tajuu. Tosi kiva, että siinä jeesit tälleen, mut ethän sä yleensä. Niin, mä tiedän. Mut eikö se oo kihanaa? Mä teen nyt mitä vaan, että sun olos on parempi. Sun hyvinvointi on nyt mun ykköstavoite.
Hei, mä tuun ruokiksella käymään, niin koitan nyt vaan levätä sijasti. Miten se osasi järjestää itsensä uutisiin juuri nyt? Tässä vähän lohdutusta. Ihan kuin joku olisi vuotanut Hanssonille, että meillä on lehtijuttu tekeillä. Voi ei, minä taisin tulla maininneeksi Laurille siitä kirjoituksesta. Äiti! No kun pisti niin vihaksi, mutta enhän mä nyt tarkoittanut, että... Ei asiakas. Olishan tää pitänyt arvata. Äiti on siis, se on sanonko mitä? Meidän tarvitsisi hei saada se Lauri meidän leiriin. Tuossa se voisi kertoa aina niin noita sisäpiirijuttuja tuolta. Miten ne suunnittelee? No ei meillä ole varaa maksaa Hanssonia parempaa palkkaa. No ei se Lauri on rahasta niin perusta. No laskut senkin pitää maksaa. No joo, mutta jos mä pyydän isää puhuun sille. En suosittele. Miksi? Tämähän on kavereita. Tiedän. Siellä ne oli molemmat metsässä merkkailemassa niitä näyttelypaikkoja. Isäs on Hanssonin leivissä itsekin. Joo. Kyllä, hyvältä näyttää. Oikein hyvältä. Niin, kiitos vaan tarkasta työstä sulle. No joo, kyllähän näitä merkkaushommia olisi tehnyt tässä pidempäänkin. Tai mitä muuta työtä hyvänsä, jos vaan hommia olisi. Niin, kyllä mä taas täällä apua tarvisin. Eikä sitä työtä sitten löydy, kun saadaan tää projekti kunnolla käyntiin. Siis että ihan vakihomma teidän palkkalistoilla. Hyville miehille on aina käyttöä. No joo, kyllä. Kyllähän se olisi hienompi homma, joo. Sulla on oma tyttö meidän koulussa. Ethän sä halua, että sen taiteellinen potentiaali valuu ihan hukkaan. Siis... Iriksestä voisi tulla kelpo tanssia, jos sen lahjakkuutta ei nyt uhrattaisi pelkästään kansanperinteen alttarille. Hetkinen, tanhuaminen on ehkä yksi kaikkein... Joo, se on rainioilla verissä, mä tiedän. Mutta kun kehitystä tapahtuu vaan rikkomalla rajoja, pitäisi välillä uskaltautua sieltä omalta mukavuusalueelta myös pois. No siinä mielessä olet oikeassa. Iiris on rohkea ja lahjakas tyttö. No niin, tätä mä haen. Mutta etkö sä itse luovuttanut vetovastuu Askolle? No, joo, ei takerrota nyt siihen. Jonkun pitää nyt reagoida, koska rehtoria ei vaan tunnu kiinnostamaan. Okei, no sovitaanko niin, että mä vaikka juttelen Lissulle? No niin, jes, hyvä. Joku hyvä uutinen tänään. Kerronko mä jo, mihin mä oon menossa tänään? Et? Muotikuvauksiin. Se Emmi teidän bändistä pyysi mua eilen. Emmi? Ei se tunnistanut mua, mutta on kuulemma kiinnostavaa. Sovin hyvin sen makeetan styliin. Mitä siis? Onks Kristakin siellä vai? Se omistaja. Joo, on. No, mitä? Tiesit sä, että Vilma ja Krista on ihan parhaita kavereita? Eikä. Kyllä. Onkohan sun nyt ihan fiksua mennä sille? No on tietysti. Joo. No ainakaan sun ei kannata kertoa, että kuka sä oot. No, täytyyhän mun kuitenkin nimeni mainita. No, nimi ehkä joo, mutta tästä meidän jutusta ei varmasti kannata kauheasti avautua. Ai, onks tää joku salaisuus vai? Ei nyt mikään salaisuus, mutta miten jos Vilma on vaikka puhunut susta Kristalle? On se nyt vähän kiusallista meille kaikille. Asia selvä. Mä en puhu susta sanakaan, enkä ehkä myöskään sulle. Hei, Tiia, hei. Älä... Moi. Terve, terve. Missä sä olet? Miten niin? Meidän pitäisi vähän jutella. Ehtisit sä käymään mun työhuoneella, sanotaanko puolen tunnin sisään? Mulla on just nyt yksi palaveri. Kävisikö sulle sitten vaikka huomenna? No sovitaan niin. Mä soittelen vaikka aamulla, niin katsotaan sitten tarkemmin. Daddy, moi moi! Moi moi, sullekin. Joo, mulla onkin tossa illaksi meille kunnon piffilihoja. Alkaa tää työhommakin tästä pikkuhiljaa kirkastua. Sama täällä, joo. Nyt jos koska täällä tarvitaankin tutkivaa journalistia. Siis täällä Virtauksessa vai? Tää meidän aika, tämähän on... Tää on niin semmoista ahneuden ja voiton tavoittelun riivaamaa, että välillä ihan oksettaa. Muutamat harvat ihmiset, ne rikastuu vaan koko ajan ja samalla valtaosa väestöstä sen kun köyhtyy. No hei, nythän sä puhut ihan meikäläisen suulla. Tiedätkö muuten, mikä on ihmiskunnan suurin uhka?
Ton ilmastonmuutoksen jälkeen tietenkin. No niin. Kansainväliset suuryritykset. Mm-hmm. Joo, kato, ne operoi samaan aikaan niin monen eri valtion alueella, että kuka niitä silloin pystyy muka valvoa? Ei kukaan. Niin kuin esimerkiksi mitä Shelli teki Nigeriassa. Se oli ihan kauheata. Noi kaivosyhtiöt, niin nehän ottaa vaan kaiken mahdollisen, mitä irti saa, välittämättä yhtään mistään kestään, ympäristöstä tai asukkaista tai muuta. Niitä kiinnostaa vaan raha, eikä yhtikäs mikään muu. Joo. Mutta sinäpä sen tiedät, kun niiden toimintaa tuet. Mitä meinaat? Hansson Mining Company suunnittelee uraanikaivosta Haavistojen maille. Jaha, sä oot kuullut sitten. Minkä takia sä ja Lauri teette niille töitä? Hei, nyt on homman nimi näin, että mä olen TK-palvelujen työntekijä. Mä teen tasan ihan sitä, mitä Tero käskee. Onko niitä pakko totella? No ei tää nyt ihan ilmasta tämäkään tässä ole. Puhumattakaan noista pihvilioista. Minä aion joka tapauksessa vastustaa ja taistella sitä kaivosta vastaan ja toivoisin, että sä oot mun puolella. Miten se meinaa? Lauri on sun kaveri. Sun on pakko puhua se meidän puolelle. Mä en tajuu sua. Mitä se aamunen hössötys oikein oli? Mun poikaystävä on hakattu. Siinä ei varmaan mitään ihmeellistä, että mä autan sitä. Tehän erositte. Joo, mutta nyt me ollaan taas yhdessä. No miksi? Siis kun toi tässä maailmassa on just vikana. Kun kaikki on niin itsekkäitä, just niin kuin sä. Minä? Niin. Luulet sä, että Veetillä on helppoa? Tai mulla? Sairaanhoitaminen on ihan kamalaa. Mut mä en valita. Mä autan. Ja niin pitäis sunkin. Just joo. Mut mitä mut pitäisi tehdä? Niin. No on sillä Tomilla pointtinsa. No on. Ja kyllähän mä nyt mielelläni sen kanssa samassa rintamassa tässä asiassa olisin. Nyt kun se lopultakin taas on täällä. No onks ne Hanssonin työt sitten jotenkin parempi kuin Tero? No palkka on parempi. Sitten saisi olla Laurin kanssa töissä. Ei tarvisi olla sen Teron pompoteltavana. Sen mä ymmärrän kyllä. Niin olisi ollut kiva taas niinku oikein olla niinku töissä. Kato siis jossain firmassa ja vähän niinku pitkäkestoisempi homma. Jokuhan voisi sanoa, että se on 50-vuotiaalla äijälle oikein niinku lottovoitto. Sä tiedät kyllä, mikä susta tuntuu oikein. Niin, mutta mitä mä sanon Tomille? Kato, kun se luulee, että mä käännän Laurinkin pää ja... No, mutta eihän se ole sun tehtävä. Kyllä Lauri tekee omat päätöksensä ja Tomi ymmärtää sen. No, eihän tää nyt ole eka kerta, kun me ollaan jostain asiasta eri mieltä. Moi. Moi. Sori, mutta me ei nyt oikein tarvittais noita miesmalleja. Eikö? Mä tulin vaan kysyä, että onkohan toi... On tuossa verhon takana. Okei. Mä täällä. Mä tulin vaan sanoa, että kyllä mä oon tosi iloinen, että sä sait tän homman. Ja mä oon ihan varma, että sä tulet näyttää tosi nätiltä niissä kuvissa. Kiitos. Mut missä tiesit, että mä oon täällä? Emmiltä kuulin siis. Mutta hei, mun pitää itse asiassa alkaa menee, niin tsemppii teille. Ja... Eikö siellä kattoo? En mä nyt, sori. Mut hei, pitäkää hauskaa ja niin. Joo. Moi. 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 Mitä sä tuolla teit? Etin sua. Mä olisin tullut pyytää anteeksi, kun mä olin aamulla niin tyhmä. No ei se mitään, hassu. Mut mulla on jo vähän kiire ja mun pitäis mennä. Odottiko ne mua siellä? Ei. Siis se homma on peruttu. Mitä? Joo, sori. Siksi mä kävin sua etsimässäkin. Siellä on siis ompelukoneet rikki. Ja niin. Tää? Siis ihan noin vaan? Joo, sori. Mutta hei, pitäisikö meidän käydä ottaa vaikka vähän jotain juomista? Mut siis pitäisikö mun kuitenkin käydä? Ne sanoo, että siellä on kaikki ihan hyvin. Ei tarvi. Mennään vaan.
Moi. Tarviks sä jotain? No en ainakaan sulta. Kurja juttu. Toi. No joo. Tunnistitko sä, keitä ne oli? Mitä se sua edes kiinnostaa? No. Muakin on lyöty. Joskus syyttä. Joskus ihan syystäkin. En kyllä yhtään ihmettele. Tarkoitin vaan, että mä tiedän, miltä se tuntuu. Onhan se vähän noloa hävitä tappelussa. Vaikka niitä olisi montakin. Mutta ei se mitään siistiä ole voittaakaan. Voin kertoa. Paska fiilis kävi miten kävi. Haluuks sä jotain? Mä voin kyllä hakea. Vois mä ehkä mehuottaa. Okei. Jaha. Täällä meditoidaan. Mä menen suihkuun. Saako puhua? Joo. Mietiskelin tuossa rättissä ilmassa, että ei mä sitä Lauria voi mennä ohjeistamaan tai neuvomaan kummiskaan, että katso, kyllä jokaisen pitää saada tehdä omat päätöksensä. Niin Laurin kuin sinunkin ja myös minun yhtä lailla. Tottahan se on, että se Hansson Mining on kansainvälinen yritys ja omalla tavalla varmaan onkin riistäjä. En sitä sano, mutta kyllä se niin kuin tässä tapauksessa, niin kyllä se niin paljon tuo Virtauksen työtä, että lupasivat mullekin vakityöpaikan ja sehän tarkoittaa sitä, että mä pystyn varmasti vähän enemmän jeesaamaan sua sitten noissa opintohommissa. Ei se uranikaivos niin vaarallinen ole, kun sitä niin kuin äkkiä luullaan. Kato, nykyisin kaikilla lainsäädännöllä ja asetuksilla sitä ohjeistetaan ja valvotaan niin tarkkaan, että mä veikkaan, että niin kuin loppupeleissä siinä on minkäänlaisia terveydellisiä ongelmia olemassa. Sä oot nuori mies ja idealisti ja hyvä niin. Se on näin, mutta tässä iässä niin sitä katsoo vähän laajemmassa perspektiivissä. Kato, ja mä sitä vaan toivoisin, että tää nyt ei meidän välillä mitään semmoista isompaa kuilua nyt sitten jättäisi. Kiitos. Hän on nyt vaan rukoilee vielä. Osmo, tuo raamattukin, jos kiinnostaa. Antaa olla. No puhutaan jostain muusta. Tai ollaan hiljaa, jos ei tule mitään mieleen. No itse asiassa yhden jutun sä voisit kertoa mulle. Oliko sulle Eeriksellä jotain juttua? Sellainen yhden yön erehdys. Ainakin mun puolelta. Oliko tää vähän kuin minä ja Iris olette olla yhdessä? Varmaan. Eli joku voisi sanoa, että mä olin pelkkä korvike. Mistä mä tiedän? Mut oon mä kyllä vähän ihmetellyt, että Iiris edes alkoi seurustelemaan. Miten niin? Ei se musta ole semmonen ihminen. Mut mä voin olla väärässä. Onks teillä kaikki hyvin? Suoraan sanottuna mä en tiedä. Mutta positiivista tässä on tietysti se, että nyt kun Malmia aletaan tosissaan etsimään, niin mulla tulee ihan useammin asiaa tänne Virtaukseen. Niin. Oot sä mitään jutellut kotona sun vaimokaan? Mistä? No meistä. Tästä tilanteesta tai teidänkin tilanteesta. Miten se nyt tuli sulle mieleen? Sä oot sanonut, että teidän liitto on pelkkä kulissi, niin koska se nyt sit alkaa kaatua se kulissi? Mä ymmärsin, että tää järjestely sopii sulle. Niin. Niin mäkin ajattelin. No onko joku muuttunut? Mitä on tapahtunut? Eikö meillä ole kaikki hyvin?
Musta on ihana nähdä sua. Niin mustakin sua. Hei, älä suotta huoli huomisesta. Voi olla, että mun on pakko. Miksi? Saattaa olla, että mä oon raskaana. Mulla on vaan jatkuvasti sellainen epäilys mielessä. Tajut? Tommonen kyllä syö miestä. Iiris ilmoitti mulle tekstarilla, että se haluaa erota. Ja sit muutaman tunnin päästä ei enää halunnutkaan. Mitä sä siitä päättelet? Että se säälii sua. Nimenomaan. Mä en ole mikään se hoidokki, vaikka se kuin haluaisi leikkiä jotain jaloa auttajaa. No et. No, kai sitten pitää vaan nostaa käsi pystyyn, että ei onnistuttu. Antaa olla. Erotaan. Mutta tällaista kuitenkaan millään tekstarilla jätä. En. Mun on pakko kuitenkin puhua sen kanssa. Ei tässä nyt varmaan ole mitään syytä ervastua. Ei tietenkään. Mä varmaan laskenut väärin tai sitten tää on jotain stressipohjasta. Voisiko se olla? No miksei vois? Mulla on ollut tosi paljon duunia ja me ei oo kaikkea. Ja... Pitäisikö sun sitten tehdä raskaustesti? No, kyllä mun varmaan pitäisi. Kun lapset ei ole mun juttu, ei ole koskaan ollut. Ja... Niin mä ymmärsin. Nyt tää vaan tuntuu tosi erikoiselta, ihan ihme homma. Kai sä muistat, että mä oon lähdössä 4 viikoksi Kanadaan, että sitä mä en voi perua. Mites me sitten toimitaan? No mä teen sen testin. Tiedettäis missä mennään. Siis, turha tässä etukäteen on spekuloida. Varmaan mitä pikemmin, niin sen parempi. Teen. Hyvä, ja soitat mulle sitten heti, mikä on tulossa, okei? Okay? On varmaan ihan väärä hälytys. Siis mä en voi uskoa, että mulle käy näin. Siis mulle. Voit sä kuvitella? No mitä se Veeti oikein sanoi? Siis mä oon hoitanut sitä yötä päivää ja se haluaa jättää mut. Itkettääkö sua? No ei. Miten törkeäksi ihminen voi tulla? En mä tiedä. Se ei arvosta mun uhrauksia yhtään. No mitä jos se kuitenkin vielä rakastaa sua? No sit se tuskin olisi mennyt sanomaan Jimille, että se ei halua enää olla mun kanssa. Entäs se Eppu? No mitä siitä? Sekin on ihan syvältä. Kiitos muuten kun muistutit. Mihin sä meet? Hain yhden jutun. Oi, mitäs sulla on? Terve vaan. Eikö me nyt nähdä huomenna? Kun mä nyt satuin liikkumaan täällä päin, niin mä ajattelin, että turha tätä siirtää huomiseen. Okei, mitä sulla on? Tää on nyt vähän kiusallista. Mä nimittäin näin sut tänään. Kun me puhuttiin puhelimessa ja kun sä sanoit, että sulla oli toinen palaveri, niin ei tainnut olla. Mä uskon, että mä voin selittää. Varmasti, ja mä tietysti haluan uskoa sua, mutta sivistystoimenjohtajana mun on hoidettava mun velvollisuudet. Tässä on virallinen varoitus rehtorin toimien laiminlyönnistä. Ole hyvä ja allekirjoita molemmat kappaleet. Tylsää, että mun pitää nyt jo lähteä. Ei se haittaa. Mä luen tuossa parit lehdet ja sit mä menen kotiin. Nähdäänkö me huomenna? Totta kai me nähdään. Moi moi. Sano Aapolle terveisiä. Mä kerron. Hei, mitä sä täällä teet? Me ollaan otettu sua vaikka kuinka kauan. Miksi et sä tullut? Eikö teillä ollut koneet rikki? Nyt mä en ymmärrä yhtään, mistä sä puhut, mutta me ehditään vielä, jos mennään. Hopi, hopi. Mä kirosin niin kauan sitä, kun mä en ottanut mitään sun nimeä eikä numeroa ylös. Me oltais saatu sut heti.
Okei, no parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Moi, mä oon Krista. Pia. Moikka. Tässä tuli joku väärinkäsitys. Mä olin siis alun perin tulossa jo tunti sitten. Ei se mitään, pääasia, että päästään kohta kuvaan. Joo, tosi hyvä. Meidän toinen malli on jo täällä, niin ajateltiin, että otetaan teistä upeita yhteiskuvia ja lennän sitä näytöstä. Vilma, tuut sä sanoo moi?